Mä oon ollut 2 päivää pois kuntatalolta ja mä ihmettelin, että mitä täällä oikein tapahtuu. Tänne on ilmestynyt meidän kokoushuoneen seinille tämmöisiä hienoja kuvia, niitä ei ollut aikaisemmin. Ja sitten toinen, mikä on tosi jännää, on se, että meillä on kukkia joka paikassa, muun muassa täällä meidän kokoustiloissa. Mutta se, mistä mun piti tänään puhua, on se, että meille on tullut paljon kysymyksiä siitä, että mitä hankintadirektiivien välitön oikeusvaikutus sitten oikein tarkoittaa. Eli TEM julkaisi viime viikolla tiedotteen hankintalain viivästymisestä ja siitä, että hankintalaki ei ole vielä voimassa 17.4. Eli silloin, kun direktiivien implementointiaika kansallisesti päättyy. Ja tämä tarkoittaa nyt siis käytännössä sitä, että 18.4. alkaen Suomessa hankintayksiköiden pitää osata soveltaa paitsi voimassa olevaa hankintalakia, mutta myös direktiivin säännöksiä. Ja tässä TEMin tiedotteessa oli pitkä artiklalista niistä määräyksistä, joissa artiklatasolla voi olla sellaisia ehdottomia, selkeitä tai tarkkoja säännöksiä, jotka voivat suoraan tulla hankintayksikköön velvoittavaksi jo 18.4. alkaen. Ja koska tämä oikeustila on aika poikkeuksellinen ja epävarma Suomessa, niin mekin ollaan laatimassa omaa ohjeistusta siitä, miten me tulkitaan tätä ikään kuin artiklalistaa ja mikä on sitten se ajatus siitä, miten pitäisi jatkossa osata toimia tämän siirtymäkauden ajan. Ja tätä samaa asiaa ja sitä meidän ohjeistusta käydään läpi myöskin 7.4. meidän seminaarissa, johon ilmoittautumisaika on paraikaa käynnissä, eli tule sinne kuulolle, niin jumpataan yhdessä tätä asiaa. Mutta vaikka tämä nyt on aika tämmöinen poikkeuksellinen tilanne ja tässä on ehkä hieman synkkiä pilviä kertymässä pään yläpuolelle, niin täytyy aina löytää positiiviset puolet asioista. Ja tänään ehdottomasti yksi positiivinen juttu on se, että ulkona on ihan mielettömän kaunis ilma ja kevät on vihdoin tulossa.